Minä olen Oki Strandén ja täällä hotellilla vedän luontokierroksia. Lisäksi hotellin historiakierroksia, työskentelen respassa ja sen lisäksi hoidan kasvihuonetta ja hotellin puutarhaa. Mä eksyin tänne silleesti, että mä hain puutarhatöitä näin kesäksi tähän ja sitten siinä työhaastattelussa tuli ilmi, että jonkin verran on kielitaitoja ja ihan pikkasen kokemusta tuosta respan puolelta ja sitten yksi juttu vei seuraavaan ja huomasin, että yhtäkkiä onkin tässä vähän enemmän mukana. Ja työnkuva laajeni, mutta ihan positiivisella tavalla. Suosittelen ehdottomasti menemään tuonne luontoon. Meillä on upeat metsät täällä. Täällä on äärimmäisen monipuoliset reitit tuolla, jossa voi kulkea. Melkein missä tahansa voi poiketa sinne. Ei tarvii olla mitään erikoisvarustusta, ihan farkut, kauluspaitakin päällä voi mennä sinne. Ja se on niin kuin sellainen tämän alueen paras valttikortti.